Moi ja tervetuloa taas uudelle murhamysteerivideolle. Tänään mä kerron teille todella tuoreesta tapauksesta. Nimittäin tästä käytiin ihan vasta oikeudenkäyntiä Jenkeissä. Ja tämä on saanut aika paljon mediahuomiota, eli te olette saattanutkin jo törmätä tähän tuvessa. Eli tällä videolla mä kerron Brittany Crystal Haldersonin katoamisesta Amerikan itsenäisyyspäivän viikonloppuna viime vuonna ja siitä, että miten heidän kamala kohtalo lopulta paljastui. Mutta ennen kuin me mennään itse videoon, niin mä haluan noppaa mainita, että mä oon saanut ihan älyttömän määrän uusia katsojia, eli kiitti siitä. Ja sit syystä mä ajattelinkin, että mä voisin tehdä, jos teitä kiinnostaa, niin tehdä jonkun tämmöisen 25 000 tilaajan special-videon. Eli jos teillä on jotain ideoita, että minkälaista videoa haluaisitte, esim että mä kertoisin jotenkin vlog-tyylisesti, että mitä mä teen yhden tämmöisen murhamysteerivideon alusta loppuun, tai sitten joku QA-video, tai ihan minkälainen vaan video oikeastaan. Eli jos teillä on ideoita, niin pistäkää kommenttia tuohon alas. Mutta pidemmittä puheita, niin mennään itse videoon. Amerikassa Wisconsinin osavaltiossa lähellä Madisonin kaupunkia sijaitsee Windsorin kylä. Siellä rauhallisella omakotitaloalueella Oak Spring Circle kadulla asui Haldersonien pariskunta Krista ja Bart yhdessä aikuisen poikansa Chandlerin kanssa. Perjantaina toinen päivä heinäkuuta vuonna 2021 Krista ja Bart päättivät lähteä viettämään itsenäisyyspäivän viikonloppua heidän mökilleen noin kolmen tunnin ajomatkan päähän White Lakeille yhdessä toisen pariskunnan kanssa. He eivät kuitenkaan koskaan palanneet täältä reissulta takaisin ja heitä kaipaamaan jäi pariskunnan molemmat pojat, 25-vuotias Mitchell ja 23-vuotias Chandler sekä heidän laaja ystävä ja tuttava piiri. Party Krista tunnettiin hyvin järjestelmällisinä, tunnollisina ja huolehtivaisina ihmisinä, Joten kun heidän reissustaan alkoi tulla ilmi, pariskunnalle hyvin epätyypillisiä piirteitä olivat kaikki hyvin ymmällään. Partin ja Kristan kammottava kohtalo selvisi kuitenkin melko nopeasti poliisitutkinnan alettua, ja samalla paljastui monimutkainen valheiden verkko, joka loppujen lopuksi johti heidän molempien väkivaltaiseen kuolemaan. Mutta jotta me voidaan ymmärtää, että mitä Partille ja Kristalle oikein tapahtui, niin mun täytyy ensiksi kertoa heidän perheestä taustoista ja elämäntilanteesta ennen tuota kohtalokasta viikonloppua. Mun täytyy myös varoittaa, että on todella monimutkainen tapaus ja tätä voi olla ajoittain vähän vaikea seurata, mutta me yritän parhaan mukaan kertoa tästä mahdollisimman selkeästi ja johdonmukaisesti. Mä myös joudun vähän tiivistämään tätä kertomusta, muuten tästä tulee miljoona tuntia pitkä, joten jos on jää kiinnostaa jotkut yksityiskohdat, niin mä suosittelen katsoa tähän liittyvän oikeudenkäynnin, ja linkki siihen löytyy tuosta alhaalta. Eli ihan alkuun mä voisin kertoa Bartista ja Kristasta ja heidän lapsistaan Mitchellistä ja Chandlerista. Eli Bart ja Krista Holdersen olivat olleet noin 30 vuotta yhdessä ja he olivat alun perin tutustuneet toisiinsa työskennellessään samassa tavaratalossa Krista myymällä ja Bart toimistotyöntekijänä. Bartin ammattinimi oli Clerk, mä en oikein osannut sitä suomentaa. Krista oli opiskellut aikoinaan taidehistoriaa yliopistossa, minkä jälkeen hän oli tehnyt töitä eri kaupoissa ja edennyt lopulta myymäläpäälliköksi. Bart oli taas ollut jo nuoresta asti kiinnostunut talousalasta ja oli valmistunut kirjanpitäjäksi. Pian tapaamisensa jälkeen he alkoivat seurustella ja heinäkuussa vuonna 1994 he menivät naimisiin. Vain pari vuotta naimisiin menon jälkeen, loppuvuodesta 1996, Bart ja Krista saivat ensimmäisen lapsen, pojan, jolle he antoivat nimeksi Mitchell, ja maaliskuussa vuonna 1998 heille syntyi toinen poika, Chandler. Krista ja Bart asuivat Madisonissa siihen asti, kunnes Mitchell oli noin kahdeksan ja Chandler 6 vuotias ja tässä vaiheessa he muuttivat Plymouthin kaupunkiin, joka sijaitsi lähellä Lake Michigania. He asuivat siellä siihen asti, kunnes Chandler oli valmistunut high schoolista, minkä jälkeen he ostivat asunnon Oak Spring Circleista Windsorin kylästä, ja heidän siellä asuessaan pojista vanhempi Mitchell opiskeli itselleen IT-alan ammatin, hankki töitä, muutti pois kotoa, alkoi seurustella Caitlin nimisen naisen kanssa, ja vuonna 2021 Mitchell ja Caitlin olivat menneet jo kihloihin ja suunnittelivat oman asunnon ostamista. Pojista nuorempi Gender oli myös aloittanut opiskelun. Hän opiskeli MATC-ssä jonkinlaista tämmöistä hybriditutkintoa. Mä en ihan ymmärtänyt, että mikä tutkinto se oli, mutta se jotenkin liittyi IT-alaan ja uusiutuvaan energiaan. Genderin opinnot eivät olleet ehkä edenneet niin nopeasti kuin hän olisi toivonut, ja tutkinto, minkä suorittamisen piti kestää vain muutaman vuoden, oli venynyt kolmeen vuoteen, mutta hän oli kuitenkin valmistumassa kesäkuussa vuonna 2021. Hänellä oli enää muutama kurssi jäljellä ja viimeinen työharjoittelu American Family vakuutusyhtiössä. Chandler oli myös parisuhteessa. Hän oli ollut jo kaksi vuotta Catherine-nimisen nuoren naisen kanssa yhdessä. Ja Catherineia mä kutsun tästä eteenpäin Catiksi, koska tämä oli hänen lempinimi ja kaikki muutkin kutsui häntä Catiksi. Gender ja Kat olivat tavanneet yhteisen ystävän kautta ja yksi asia, mikä yhdisti heitä tosi paljon, oli se, että heillä molemmilla oli kaksi koiraa ja he olivat hyvin eläinrakkaita. Etenkin Genderille koireen hyvinvointi vaikutti olevan kaikki kaikessa ja hän halusi aina huolehtia, että koirella oli kaikki hyvin. Gender oli myös aktiivinen yhteisössään, nimittäin sen jälkeen kun Genderin isän veli oli opettanut molemmat Michelin ja Chandlerin sukeltamaan. Chandler oli saanut töitä Department of Natural Resources virastosta sukeltajana. Eli hänen työkuva siis tämmöistä niin sanottua päivystystyötä, eli hänelle soitettiin tarvittaessa, jos esim. poliisilaitos tarvitsi sukeltajia etsimään esim. ruumiita vesistöistä. Vaikka Mitchell ja Chandler olivat lähes samanikäisiä, he eivät olleet mitenkään kovin läheisiä. He tulivat kyllä hyvin toimeen keskenään ja heidän tapa bondata oli pelata ampumispelejä yhdessä. He eivät kuitenkaan juuri koskaan tavanneet perhetapahtumien ulkopuolella niin kuin kahden kesken. Christi ja Bart olivat heidän lähipiirin mukaan hyvin mukavia, ystävällisiä ja huomaavaisia ihmisiä. Kristasta sanottiin, että hän oli hyvin rakastava, poikkeuksellisen kärsivällinen ja empaattinen nainen, jolle äitiys oli kaikki kaikessa. Hänen ystävä Jane Hilgendorf yli 38 vuoden takaa kertoi, että Krista ja Bart eivät koskaan korottaneet ääntään pojilleen ja että he olivat rakastavia ja kärsivällisiä vanhempia. Mitchell on taas kertonut, että Krista oli hyvin rakastava, mutta melko perinteinen tämmöinen helikopteriäiti, joka oli hyvin intensiivisesti mukana lastensa elämässä. Mä voin kuvitella, että se on saattanut tuntua molemmista pojista melko tukahduttavalta, mutta molemmat nämä pojat tiesivät, että Kristan käyttäytyminen johtui siitä, että hän rakasti heitä niin paljon. Kun Bart ja Krista saivat lapsia, Krista oli jäänyt kotiäidiksi ja siitä syystä pääelatusvastuu oli jäänyt Bartille, joka oli ottanut tämän tehtävän hyvin vakavasti yhden henkilön tuloilla eläminen ei ole aina hirveän helppoa ja vaatii semmoista tiukkaa budjetin noudattamista, mutta Bart, joka oli ollut aina hyvin kiinnostunut taloudesta, oli opiskellut alalle ja niin oli muutenkin melko säästeliäs ja vähän melkein niin kitsasrahojen suhteen. Ja hän piti huolta, että heillä oli kattopään päällä, ruokaa kaapissa ja että perhe saisi aina silloin tällöin pieniä arjen nautintoja. Mitchell on sanonut, että Bart oli aika paljon poissa kotoa töiden takia, mutta että hän oli myös välittävä ja hyvä isä, jolle oli tärkeää, että pojat kävivät koulut, saivat hyvän ammatin ja pärjäsivät omillaan. Kun molemmat pojat olivat jo sen verran isoja, etteivät he enää tarvinneet Kristan jatkuvaa huolenpitoa, Krista päätti, että hän halusi palata takaisin työelämään. Tämä ei ollut kuitenkaan niin helppoa, sillä hänellä oli CV:ssä aika pitkä pätkä, kun hän oli ollut kotiäitinä, ja sen lisäksi hän oli jo viisissä kymmenissä, joten vaikka hänellä oli paljon annettavaa, hänen CVnsä jäi aina nuorempien hakijoiden alle. Krista tuskastui tähän tilanteeseen ja kertoi siitä pitkäaikaiselle ystävälleen Janeille ja hänen miehelleen Michaelille. Eli nämä olivat Jane ja Michael Hilgendorf. Jane ja Krista olivat tunteneet toisensa jo ihan pienestä pitäen ja olivat parhaita kavereita. Ja heidän miehet ja lapset olivat myös tutustuneet toisiinsa ja olivat hyvin läheisiä toistensa kanssa ja molemmat perheet olivat toisilleen vähän niin kuin extended family. No, Michael oli eräässä automyymälässä töissä ja hän sanoi, että heillä oli itse asiassa muutama asiakaspalvelijan paikkahaussa ja että hän voisi suositella Kristaa työpaikallaan, jos Krista näin halusi. No, Krista oli tietenkin tästä todella innoissaan ja hän saikin haettuaan tämän paikan. Ja hän oli niin kiitollinen tästä työpaikasta, että se todellakin näkyi myös siinä, että miten hän teki siellä töitä. Kristan lähiesimies sai useasti erittäin hyvää palautetta Kristan asiakaspalvelutaidoista ja Krista oli muutenkin hyvin tykätty kollega. Bart oli taas näihin aikoihin töissä kirjanpito- ja veroneuvontaa tarjoavassa yrityksessä, missä Bart keskittyy lähinnä pienyrityksiin. Pandemian takia hän teki töitä kotoa käsin ja Chandler myös opiskelija teki töitä kotoa käsin, joten Kristalli oli ainoa perheenjäsen, jonka piti fyysisesti mennä työpaikalle. Crystal oli tapana saapua töihin aina aikaisin, osti voileivän Quick Trip kaupasta, joka sijaitsi lähellä toimistoa, ja söi sen taukohuoneessa yhdessä kollegoidensa kanssa. Hän piti huolen aina, että tauko ei koskaan venynyt ja hän ei koskaan lähtenyt töistä myöskään liian aikaisin, vaan itse asiassa hän jäi aina vähän myöhempään kuin mitä hänen olisi tarvinnut. No, kevällä vuonna 2021 Haldersenien perheessä oli kuitenkin onnettomien sattumien suma. Ensinnäkin Krista sai kuulla, että hän sairasti ihosyöpää, minkä takia hänen piti aloittaa rankat hoidot saman tien. Tästä ei kestänyt kauaakaan, kun Mitchellille tuli myös terveysongelmia. Mitchell oli siis näihin aikoihin 25-vuotias nuori mies, mutta hän oli voinut melko huonosti jo jonkin aikaa, joten hän oli päättänyt varata lääkärin vastaanoton, minkä yhteydessä hänet otettiin paljon tämmöisiä peruslabroja. Ja näiden labravastausten perusteella hänelle diagnosoitiinkin ykköstyypin diabetes, ja hänelle oli jo ilmeisesti kerännyt kehittyä ketoasidoosi, nimittäin hän joutui saman tien sairaalahoitoon useiden päivien ajaksi. Krista oli tästä tilanteesta hyvin kauhuissaan. Hän oli Michelin luona sairaalassa niin paljon kuin pystyi, ja Kristan ystävä kertoi, että Krista soitti hänelle usein ja itki tilannetta. Mutta tässä ei ollut kuitenkaan vielä kaikki, nimittäin vain muutama päivä sen jälkeen, kun Mitchell oli joutunut sairaalaan, Chandler kaatui kotona hyvin pahasti. Kesäkuun 17. päivä Kristan ollessa töissä Bart oli ollut toimistossaan, kun hän kuuli kovan kolauksen yläkerrasta. Hän juoksi saman tien alakerran toimistoistaan yläkertaan ja löysi Chanderin portaiden vierestä makaamasta. Chander kertoi, että hän oli kompastunut koiraan ja oli tipahtanut portaat alas ja lyönyt päänsä pahasti. Hän sai noustua ylös, mutta hän valitteli, että hänen jalkansa tuntuivat oudoilta ja että hänen päähän sattui kovasti. Chandler kävi vielä samana päivänä lääkärillä, missä hänelle tehtiin alustavia tutkimuksia, muun muassa TT-kuvaus, eli tämmöinen viipalekuvaus, missä ei löytynyt mitään poikkeavaa, ja lopuksi hänelle laitettiin niskatukikauluri ja päästettiin kotiutumaan, mutta hänelle sovittiin vielä varmuuden vuoksi kontrollikäynti muutaman viikon päähän. No, tämä tapaturma oli tullut Chandlerille hyvin huonoon aikaan, nimittäin hänellä oli ollut isoja suunnitelmia tulevaisuuden varalle, ja nyt näytti siltä, että kaikki oli murenemassa. Chandler oli nimittäin juuri saanut SpaceXiltä Floridan taidesvillestä töitä, ja hänen oli ollut tarkoitus muuttaa Floridaan aloittaakseen virallisen perehdytyksen ja tutustuakseen tulevaan tiimiinsä, jonka kanssa hän lähtisi viemään jotain projektia eteenpäin. Hän oli hakenut tätä työtä toukokuun puolesta välissä, ja 23. ja 24. toukokuuta hän oli ollut haastatteluissa, ja kuun lopussa hän oli saanut kuulla saavansa tämän työpaikan. Gender oli ollut tästä työpaikasta hyvin innoissaan, ja mikä parasta, Cat, Genderin tyttöystävä, oli sanonut olevansa valmis muuttamaan Genderin kanssa Floridaan. Kat opiskeli näihin aikoihin yliopistossa, aikomuksenaan valmistua farmaseutiksi, ja tämän lisäksi hänellä oli oma puokra-asunto ja työpaikka apteekissa, joten hänellä oli muutamia juttuja, mitä hänen piti hoitaa ennen muuttoa. Mutta Kat oli nuori ja seikkailunhaluinen nainen ja hän ajatteli, että hän voisi ihan hyvin hakea töitä ja kouluun Floridassa, että oli niin ainutlaatuinen tilaisuus genderille, että hän pitäisi ehdottomasti ottaa tämä paikka vastaan. He olivat jo katselleet asuntoja taidespiljestä ja Chandler oli jopa kerännyt jo allekirjoittaa vuokrasopimuksen ja maksanut vuokravakuudenkin, mutta nyt näytti siltä, että suunnitelmat saattaisivat muuttua. Chandler pelkäsi, ettei hän ollut siinä kunnossa, että hän voisi muuttaa Floridaan. No ymmärrettävästi Chandler oli tästä tilanteesta hyvin ahdistunut ja masentunut. Hänellä oli muutenkin ollut ongelmia jo pidemmän aikaa opintojensa kanssa. Ensinnäkin hän oli jo vuoden verran taistellut koulunsa kanssa monista asioista. Hän oli yrittänyt selvittää ongelmat koulun kanssa aluksi itse. Totta kai olihan hän jo aikuinen mies, mutta jossain vaiheessa tämä tilanne oli jäänyt vain junnaamaan, joten hän oli liittänyt isänsä mukaan koulun kanssa käymiinsä sähköpostikeskusteluihin, jotta Bart pystyisi auttaa häntä asioiden selvittämisessä. Ensinnäkin MATC ei ollut rekisteröinyt Chandoria kansalliseen opiskelijoiden rekisteriin täyspäiväisenä opiskelijana, vaan hän näkyi siellä osa-aikaisena opiskelijana, mikä tarkoitti sitä, että hän ei voinut hakea opintotukea ja opintolainaa. Tämän lisäksi Chandoria ei oltu rekisteröity koulun intranettiin niin, että poika voisi hakea todistuksia sitä kautta. Kolmanneksi Gender oli suorittanut aurinkovoimaa käsittelevän kurssin ja tarvitsi siitä todistuksen, mutta ei ollut saanut sitä. Mä Laitan tähän screenille yhden viestin, mistä näkee, kuinka Bart oli yrittänyt selvittää asiaa Genderin puolesta. Eli Bart selvästi halusi auttaa poikaansa tässä hankalassa tilanteessa. No, tässä ei kuitenkaan ollut vielä kaikki, nimittäin koulun lisäksi Genderillä oli ollut ongelmia myös American Family työharjoittelupaikan kanssa. Hän oli aloittanut American Familylle ihan peruspalkattomassa työharjoittelussa alkuvuodesta 2021, mutta muutaman kuukauden päästä siellä työskenneltyään hänen oli onnistunut neuvotella työharjoittelu palkalliseksi. Kun palkanmaksupäivä sitten tuli, ei shekki kuitenkaan ilmestynyt postissa, ja kun hän otti yhteyttä työpaikan palkkoihin, hänelle kerrottiin, että shekki oli lähetetty vahingossa väärään osoitteeseen, minkä takia se oli jouduttu peruuttaa. Sen jälkeen Chander yritti järjestää palkanmaksun suoraan tilille, mutta sekään ei onnistunut, ja lopuksi summa oli ilmeisesti kertynyt niin suureksi, että siitä alettiin kiistellä. Asia ei koskaan oikein selvinnyt, ja mun ymmärtääkseni Chander lopetti työharjoittelun keväällä 2021 ja alkoi etsiä uutta työpaikkaa ja saikin paikan SpaceXiltä. Eli Chanderilla oli ollut melko paljon ongelmia matkassa, joten mä nyt yhtään että hän oli ollut hyvin innostunut tästä uudesta työpaikasta. Ja hän oli tämän lisäksi kertonut Kätille, että tämä työpaikka maksaisi hänelle 80 000 dollaria vuodessa, mikä on tuplaten keskivertopalkan verran jenkeissä. Eli todella hyvä palkka vasta valmistuneelle nuorelle miehelle. No, tämän tapaturman jälkeen Genderin molemmissa jaloissa oli kuitenkin jatkuvia ongelmia. Niistä tuntui kihelmöintiä ja lievää tunnottomuutta, ja sen lisäksi hän sai kovia päänsärkökohtauksia. Chandler kertoi läheisilleen, että hänelle pitäisi tehdä vielä joitain jatkotutkimuksia, jotta lääkäri saisi selville tarkemmin, että mitä hänellä oli vialla, Ja mikä pahinta, lääkäri oli kieltänyt häntä ajamasta pitkiä matkoja ja asetti hänet lentokieltoon, mikä tarkoitti sitä, että hän ei ainakaan vielä pystyisi matkustamaan Floridaan aloittaakseen työt. Hän oli jo kertaalleen joutunut viivyttämään muuttamista äidin syöpädiagnoosin ja veljensä sairaalaan joutumisen takia, mutta nyt SpaceXiltä sanottiin, että he eivät voisi ihan loputtomiin odottaa, että Chandler voisi jonkin aikaa ainakin osallistua perehdytykseen kotoa käsin, mutta että he tarvitsivat Chandlerin paikan päälle tiimin perustamista varten, eli jossain vaiheessa hän olisi kyllä pakko muuttaa Floridaan. No, Krista, joka oli hyvin huolissaan molemmista pojista, pystyi keskittyä enemmän genderista huolehtimiseen, kun Mitchellin tilanne parani ja hän pääsi kotiutumaan sairaalaista lääkityksen kanssa. Krista halusi, ettei Chandler olisi missään vaiheessa yksin kotona, vaan että hänellä olisi jatkuvasti joku lähellä, jos jotain sattuisi. Jos Kristalla ja Bartilla oli jotain menoa niin, etteivät he kumpikaan olisi kotona, hän halusi varmistaa, että Chandrilla oli aina joku lähistöllä, jolle soittaa, esim. naapurista tuttu ystävä. No, sitten tullaan itsenäisyyspäivän viikonloppua edeltäviin tapahtumiin, mistä mä kerron vähän tarkemmin. Eli kuten mä kerroin aikaisemmin, Kristaa pidettiin melkoisena helikopterivanhempana, joka oli välillä vähän liiankin intensiivisesti mukana poikiensa elämässä ja piti lapsiaan edelleen vähän niin kuin äidin pieninä poikina. Keskiviikkona kesäkuun 30. päivä Chandler kertoi tyttöystävälleen kätille, että hänen vanhempansa olivat laittaneet hänet kotiarestiin. Mä en oikeastaan koskaan saanut selville, että minkä takia hänet oli laitettu arestiin. Oliko se sen takia, että hän oli äh, niin huonossa kunnossa, että ne ei halunnut, että Chandler lähtisi minnekään. Ja mä en muutenkaan tajunnut, että oliko hänen vanhemmilla oikeasti tapana laittaa aikuinen mies arestiin, mutta oli miten oli, Kat oli tästä raivoissaan. Hän piti arestiaan naurettavana ymmärrettävästi, etenkin kun Christia Bart olivat sitä mieltä, että Kat ja Chandler eivät saisi tavata toisiaan arestin aikana. Kat tekstasikin Chandlerille ja sanoi, että tilanne oli niin typerä, että hän halusi keskustella siitä suoraan Kristan kanssa. Mutta Chandler oli tässä lepytellyt Kättiä ja sanonut, että, että jos hän ottaisi yhteyttä Kristaan, niin se saisi Kristan vaan suuttua kahta kauheemmin. Jos he olisivat hänen vanhemmilleen mieleksi, niin he saisivat varmasti viettää mukavan itsenäisyyspäivän viikonlopun yhdessä. Chandler oli kertonut Kätille, että hänen vanhempansa olivat suunnitelleet lähtevänsä mökille White Lakeille sinä viikonloppuna, ja ilmeisesti alkuun myös Chandlerin ja Kätin oli tarkoitus mennä vanhempien mukaan, mutta nyt vanhemmat olivat päättäneetkin lähteä omien ystäviensä kanssa. Tästä syystä Kat ehdotti, että no hei, että Chandler voisi viettää viikonloppua hänen äitinsä Dawson ja äidin tyttöystävän Cressin kanssa, Cressin isän maatilalla, ja että hän aikoisi kysyä asiasta äidiltään. No, torstaina ensimmäinen päivä heinäkuuta, vähän seitsemän jälkeen aamulla, gender lähetti Katille viestin Snapchatin kautta, mistä hän kysyi, että miten Kat nukkui yönsä. Chenderillä ja Katilla oli tapana pitää yhteyttä monin eri tavoin. Välillä he soittivat toisilleen ihan normipuheluita ja laittoivat normitekstiviestejä, mutta silloin tällöin he viestittelivät Snapchatin kautta ja välillä he soittivat videopuheluita FaceTimein kautta. Kat vastasi Chandlerin viestiin ja kertoi nukkuneensa hyvin, jonka jälkeen Chandler kertoi nukkuneensa hyvin huonosti. Hän kirjoitti, että asiat eivät olleet menneet ihan putkeen viime aikoina, joten hän yritti ennakoida, että mikä on seuraava asia, mikä menisi pieleen. Kat yritti lohduttaa ja sanoi, että kaikki tulee muuttumaan paremmaksi. Chandler sanoi, että minulla oli loistava tulevaisuus edessäni ja nyt mikään ei onnistu. Kat vastaa, että ei kaikki ole huonosti ja kyllä asiat hoituu ja pääset vielä Floridaan ja kuten itsekin sanoit, voi olla, että selviät pelkällä tuella. Mä luulen, että Kat on viitannut tällä siihen onnettomuuteen ja sanoi, että Chandra saattaisi pärjätä ihan pelkällä niskatuella. Chandler kysyy kätiltä vielä, että jätätkö minut, jos suunnitelmat peruuntuvat. Kat vastaa, että en jätä sinua, mihin Chandler vastaa, että no, en lakkaa yrittämästä. Kat kirjoittaa vielä, että Florida olisi ollut niin mahtava paikka, mutta en minä seurustele kanssasi rahan takia. Rakastan sinua tosi paljon. Mihin Gender vastaa, että rakastan sinua myös todella paljon. By the way, en minä luovuta, olen vain huolissani. Kätillä oli töitä sinä torstaipäivänä ja noin yhden aikaan iltapäivällä hän tekstaa Genderille ja ilmoittaa, että hänen äitinsä oli sanonut, että Gender voisi tulla Chrisin maatilalle sinä viikonloppuna. Chander vastaa, että hänen vanhempansa ovat ehkä lähdössä mökille kavereidensa kanssa, mutta hän ei ole siitä vielä ihan varma. Kuuden aikaan illalla Chander ja Kat juttelevat videopuhelun kautta, kun Chander on suikussa, ja Chandra kertoo, että hänen vanhempansa ovat kaupassa ruokaustoksilla ja että hän on kotona. Toinen päivä heinäkuuta perjantai aamulla Chander ja Kat sopivat sen päivän suunnitelmista. Chanderin vanhemmat olivat lähteneet aamulla hyvin varhain mökille, joten Chander oli yksin kotona. Kätillä oli työpäivä apteekissa sinä päivänä, minkä jälkeen hän kävisi kaupassa ostamassa ruokatarvikkeita, piipahtaisi kotona vaihtamassa vaatteet, vierailisi äidin luona ja sen jälkeen hän ajaisi Haldersonien talolle Chandlerin luokse. Chandler oli tekstannut siinä päivänä Kätille, että hänen koira oli rikkonut takkalasin ja että hän oli saanut lasin haavan varpaaseen ja pyysi, että voisiko Kät tuoda hänelle mukanaan vetyperoksidia ja mopin veritahrojen putsausta varten. Yksi asia, mikä Katia ihmetytti, oli se, että Chandler oli ehdottanut sinä päivänä, että Kat voisi tulla hänen luokse hengailemaan sinä iltana ja että he voisivat tehdä ruokaa yhdessä ja sen jälkeen harrastaa seksiä. Ja sen jälkeen Kat voisi mennä vaikka kotia siksi aikaa, kun hän tekisi jotain kotitöitä, mitä hänen vanhempansa olivat jättäneet hänelle viikonlopuksi. Chandler ehdotti, että Kat voisi tulla sitten myöhemmin takaisin ja jäädä sunnuntaihin asti. Syy, minkä takia Kat ei ollut ihan ymmärtänyt tätä juttua, eli ihmetelystä tosi paljon, oli se, että Chandler oli valitellut vanhemmilleen sitä, että hänen oli tosi vaikea liikkua, ja Krista oli ollut pojastaan hyvin huolissaan. Joten miksi hänen vanhempansa olivat jättäneet hänelle kotitöitä reissun ajaksi? Sen lisäksi hän ihmetteli, että minkä takia Chandler halusi tehdä kotityöt yksin, eikä pyytänyt häneltä apua. Tämän lisäksi Chandler oli kertonut Katille, että hän oli saanut pienen aivoverenvuodon kaatumisen yhteydessä ja että hän ei saisi rasittaa itseään vähän aikaan, joten Kat pelkäsi, että jos Chandler tekisi yksin jotain raskaita kotitöitä, niin hänellä oikeasti voisi sattua jotain. Tämän takia hän alkoi miettiä, että onkohan tämä ihan totta, ja hänelle tuli sellainen tunne, että Chandler yritti vältellä häntä ja hän mietti, että voisiko Chanderilla olla joku toinen nainen, ketä hän halusi tavata, kun hän olisi poissa. Kathy ei kuitenkaan puhunut näistä epäilyistään Chandlerin kanssa, ja perjantai-illalla hän saapui Haldersenien talolle viettämään Chandlerin kanssa iltaa. Kat huomasi heti taloon astuttuaan, että siellä haisi voimakkaasti savulle. Ikään kuin joku olisi polttanut takkaa oikein urakalla, mutta siinä ei ollut hänen miestä mitään järkeä, nimittäin ensinnäkin Haldersenien asunnon ilmastointi oli rikki, ja sen lisäksi oli kesä, ja ulkona oli lähes 30 astetta joka päivä. Eli kuka hullu polttaisi takkaa helteellä, kun kodin ilmastointi ei toiminut? Cat kysyi Chandleriltä, että mistä tämä haju oikein johtui, jolloin Chandler kertoi, että hän oli heitellyt palloa koiran kanssa kotona ja että koira oli törmännyt takkalasiin ja rikkonut sen, ja sen takia savun haju oli levinnyt koko kämppään. No, sinä iltana he tekivät ruokaa ja Kat jäi yöksi Haldersenien talolle ja lauantai-aamuna 3.7. Cat lähti aikaisin kotiin. Siinä päivänä Chandorin oli siis tarkoitus tehdä paljon kotitöitä ja Cat oli suunnitellut itselleen muuta tekemistä sille päivälle. He kuitenkin viestittelivät toisilleen pitkin päivää ja koska Cat halusi varmistaa, että Gender tosiaan oli siellä missä hän sanoi olevansa, hän aukaisi Snapchatin ja tarkisti Chandorin paikkatiedot. Eli jos sä et tiedä, niin mä selitän noppaa tässä vaiheessa, että Snapchatissa sä voit halutessasi jakaa sun paikkatiedot valittujen henkilöiden kanssa, jotta ne näkee jatkuvasti, että missä sä oot. No kun Kat avasi Snapin, hän hämmästyi nähdessään, että Chander ei todellakaan ollut siellä, missä hän oli sanonut olevansa. Chander oli tallennettu Habi nimellä, Katin puhelimeen eli aviomies nimellä. Ja tästä kuvasta näkyy, että Chander oli aikaisin aamulla ajanut Wisconsin järven rannan lähistöllä sijaitsevalle metsäalueelle. Kat oli ollut tästä niin hämmentynyt, että hän otti paikkatiedoista kuvakaappaukseen ja kysyi Chanderilta, että minkä takia hän oli kyseisessä paikassa, vaikka hänen piti olla kotona. Chandler kertoi Kätille, että hän oli ollut siellä hakemassa itselleen CBD-öljyä kipuihin, eikä hän ollut kehdannut kertoa siitä Kätille, ja se oli sen takia valehdellut. Kat hyväksyi tämän selityksen ja antoi tämän jälkeen tämän asian olla. No, sinä päivänä Kat kävi kotona ulkoiluttamassa koiriaan, jonka jälkeen hän meni äidilleen Doselle, minne hänen veljensä Jamesin oli tarkoitus tulla myöhemmin illalla. Chandler tuli myös käymään heidän luonaan ja he söivät illallista ja katsoivat telkkaria. Jossain vaiheessa Chandler lähti yksin kotiin koirensa luokse ja Cat meni veljensä Jamesin kanssa katsomaan ilotulituksia. Chandler selitti, että hänen koiransa pelkäsivät ilotulituksia tosi paljon ja tarvitsivat häntä siksi paikan päälle. No, seuraava päivä oli sunnuntai 4. päivä heinäkuuta, eli virallinen itsenäisyyspäivä. Sinä päivänä Chandlerin ja Katin oli tarkoitus mennä Katin äidin tyttöystävän Cressin isän maatilalle, joka sijaitsi Cottage Groveissa. Samana aamupäivänä Chandler oli sopinut heille myös illalle muutakin ohjelmaa, nimittäin hän oli tekstannut hänen äidin Kristan työkaverille ja ystävälle Danille, että mitä suunnitelmia heillä oli sille illalle. Dan ja Chandler eivät olleet mitenkään läheisiä ystäviä, eivätkä olleet aiemmin hengailleet kahden kesken. Dan oli nimittäin ehkä enemmän hänen äidin ja isän ystävä, mutta Chandler oli ollut paikalla, kun Dan oli käynyt heillä usein kylässä, ja hän tunsi miehen melko hyvin. Dan oli muutenkin ollut hänen yhteydessä jo muutaman päivän ajan, nimittäin Dan oli ihmetellyt, että miksi Krista ei ollut saapunut töihin perjantaina toinen päivä heinäkuuta. Krista ja Dan työskentelivät siis samassa työpaikassa, Zimbrickissä, ja heillä oli tämmöinen kolmen hengen tiimi, ja heillä oli sellainen sääntö, että vain yksi henkilö saisi olla poissa töistä yhdellä kertaa. Nimittäin he tarvitsivat aina kaksi työntekijää paikan päälle. Tämän takia työntekijät tapasivat ilmoittaa koko vuoden lomapäivät aina vuoden alussa, nimittäin heillä oli myös sellainen systeemi, että nopeimmat syö hitaat, eli se, joka anoo loman ensiksi, saa sen lomapäivän. Eli kaikki tietenkin suunnittelevat vuoden lomat kerralla ja ilmoittivat ne heti vuoden alussa varmistaakseen, että he saisivat juuri ne päivät, mitkä halusivat. Krista ei ollut missään vaiheessa ilmoittanut haluavansa lähteä mökille perjantaina toinen päivä heinäkuuta, ja hänellä oli sen takia suunniteltu työvuoro sille päivälle. Krista oli muutenkin niin tunnollinen, että hän ilmoitti aina ainakin kaksi tuntia aikaisemmin, jos hän olisi myöhässä tai muuten estynyt tulemaan. Eli se, että Krista ei ollut ilmoittanut mitään ja jätti tulematta töihin, oli kaikkien mielestä hyvin huolestuttavaa. Danillä taas oli sovittu vapaa-päivä sille perjantaille, mutta koska kaikki tiesi, että Krista ja Dan olivat hyviä ystäviä, niin Danille oli soitettu työpaikalta ja hänet oli kysytty, että tiesikö hän, että minkä takia Krista ei ollut saapunut töihin. No, kuultuaan Kristan poissaolosta, Dan oli ihmetellyt sitä tosi paljon ja hän oli soittanut Kristanne ja laittanut hänelle viestiä saman tien. Mutta koska Krista ei ollut vastannut, niin hän oli päättänyt ajaa Haldersenien talolle tarkistamaan, että oliko siellä kaikki ok. No, Dan oli saapunut Haldersenien asunnolle perjantaina noin viiden aikaan iltapäivällä. Ja hän oli pimpottanut ovikelloa ja ootti jonkun aikaa, mutta koska kukaan ei tullut avaamaan, niin hän lähti kiertämään asuntoa ja kurkas muun muassa autotalliin, missä hän näki, että molempien Kristen ja Bartin autot olivat autotallissa. Hän oli ihmetellyt tätä, hän ajatteli, että okei, no heidän täytyy olla kotona, mutta tässä vaiheessa Chandler oli tullut avaamaan oven. Ja Chandler oli ollut suihkusta vielä märkä ja hänen isossa varpaassa oli ollut laastari. Hän kertoi Danille, että hän oli satuttanut jalan ja mainitsi, että jalan haava oli vuotanut runsaasti verta ja että verta oli ollut joka puolella asuntoa. Dan oli kysynyt Chanderilta tämän vanhemmista, jolloin Gender kertoi Danille, että hänen vanhempansa olivat lähteneet mökille viettämään itsenäisyyspäivän viikonloppua ja että he olivat saaneet kyydin tuttava pariskunnalta ja että mökillä oli huono kenttä, joten heihin ei saanut yhteyttä. Dan tyytyi tähän selitykseen, mutta hän halusi jutella Kristan kanssa mahdollisimman pian, joten he vaihtoivat Chandlerin kanssa puhelinnumeroita, ja he sopivat, että he olisivat yhteyksissä, jos Chandler kuulisi jotain vanhemmistaan. No, sunnuntai-aamupäivällä noin kello 11 aikaan Chandler oli soittanut Danille ja kysynyt, mitä suunnitelmia hänellä oli sille päivälle. Dan oli kutsunut Chandlerin ja Katin käymään heidän luonaan sinä iltana noin kahdeksan jälkeen. Samana päivänä noin 11 aikoihin Gender oli saanut äidiltään Kristalta tekstiviestin, missä luki, että Made it safely, can't get anything through, and yes, it's packed. Going to White Lake today for the parade and will be home Monday night, Tuesday early. Love you lots. Eli mä suomentaisin tän niin, että he olivat päästeet turvallisesti perille, että alueella oli normaalia enemmän ihmisiä ja että kenttä oli siksi huono. Hän jatkoi, että he menisivät sinä päivänä White Lakeilla pidettävään itsenäisyyspäivän paraatiin ja saapuisivat kotiin joko maanantai illalla tai tiistai aamuna. Hän lopetti viestin sanoilla, rakastan sinua paljon. Sinä päivänä Chandler ja Kat ajoivat Cottage Groveen, joka sijaitsi noin 20 minuutin ajomatkan päästä Aldersonien asunnolta. Paikalla oli Katin äiti Dose, tämän tyttöystävä Chris, Chrisin veli Mike ja heidän isä, yli 90-vuotias mies, jota he kutsuivat nimellä Papa. Paikalle tuli myös Katin veli James ja Jamesin Tinder-treffikumppani. He viettivät päivän uiden ja grillaten ja kävellen maatilaa ympäröivillä alueilla. James joutui lähteä töihin iltapäivällä, joten Kat ja Chandler antoivat Tinder-deitille kyydin ja jatkoivat sen jälkeen Danin luokse kylään. He viipyivät Danin luona noin tunnin, minkä jälkeen he saapuivat takaisin Haldorsenien talolle vähän ennen kymmentä illalla ja Kat vietti Chandlerin luona sen yön. Maanantaina 5.7. Katilla oli töitä, joten hän lähti aikaisin Haldersenien talolta töihin. Chandler lähetti Danille aamulla viestin, missä hän kertoi, että kristalli oli ilmoittanut, että he saapuisivat myöhässä ja kysyi saisiko Dan puhuttua Kristalle vielä yhden vapaapäivän. päivän. Sinä päivänä Chandlerilla oli lääkärin vastaanotto, tarkemmin ottaen hänellä oli uusi TT-kuvaus, ja Kat halusi, että Chandler ilmoittaisi hänelle heti, mitä kuvauksessa kerrottiin, mutta Chandler laittoi kätille viesti, että klinikalla ei ollut wifiä, joten hän ei voisi puhua Katin kanssa vastaanotolla. Mä en ihan tiedä, minkä takia tämä oli puhumiselle este, mutta anyway. Kat oli tästä ollut hieman epäileväinen, hän nimittäin ihmetteli, että miten muka tuommoisella klinikalla ei olisi wifi. Ja tämän takia hänelle muistui mieleen lauantai-aamun tapahtumat, kun Gender oli yrittänyt vältellä häntä ja oli mennytkin Wisconsin joen rannalle. Tämän takia hän yritti avata Snapin ja katsoa sitä kautta, että missä Gender oli, mutta tällä kertaa Genderin paikkatiedot ei näkynytkään. Chander lähetti jossain vaiheessa kätille viestin iChatin kautta ja sanoi, että se jostain kumman syystä toimi ja että hän oli juuri menossa TT-kuvaukseen. Kuvauksen jälkeen hän ilmoitti kätille, että hänellä oli todella huonoja uutisia. Ensinnäkin lääkäri oli kertonut hänelle, että jalkojen tunnottomuus ja toimintaheikkous olisi pysyvä, mutta myös paheneva tila ja että hän saattaisi jossain vaiheessa menettää jopa kävelykyvyn ja ulosteen pidätyskyvyn. Tämän lisäksi hän sai vielä kuulla samana päivänä SpaceXiltä, että hänen työsuhde ei jatkuisi, koska hän ei ollut osoittanut tarvittua osaamistasoa perehdytyksessä ja että siitä syystä he eivät jatkaneet työsuhdetta. Chandler sanoi Kätille, että hän oli tästä todella masentunut ja että nämä oli niin raskaita uutisia, että hän haluaisi mennä Kressin isän maatilalle uimaan saadakseen ajatukset pois kaikesta hankalasta ja ehkä hän voisi samalla jutella Dawson ja Cressin kanssa tulevaisuudesta. Klinikalta lähdettyään Chandler soitti saman tien Cressille, mutta Cress ei vastannut puhelimeen, joten hän jätti tälle viestin vastaajaan ja pyysi, että voisiko hän tulla käymään. Chander ei kuitenkaan jäänyt ottaa vastausta, vaan hän lähti saman tien ajamaan kohti maatilaa ja saapui sinne Dawson ja Cressin yllätykseksi. Kun Chander kertoi heille huonoista uutisista, he lohduttivat Chandleria ja antoivat hänen mennä rauhassa uima-altaalle. Noin tunnin päästä Cress ja Dolce päättivät mennä katsomaan, että oliko miehellä kaikki kunnossa. Kun he tulivat altaalle, he huomasivat yllätyksekseen, että Chandleria ei näkynytkään missään ja uimaltaan kansikin oli vielä paikoillaan, eli Chandler ei ollutkaan mennyt altaaseen. Kun he katsoivat ympärilleen, he huomasivat, että Chandler oli jostain kumman syystä ajanut autonsa maatilan pellolle lähelle metsän reunaa ja että auton takakontti oli auki, mutta Chandleria ei näkynyt missään. He ihmettelivät tätä tosi paljon ja pohtivat, että voisiko Chandler olla polttamassa pilveä, eivätkä he sitä hirveän hyvillään, mutta he päättivät odotella häntä samalla, kun menivät itse uimaan altaaseen. Jonkin ajan kuluttua he huomasivat, kun Chandler ilmestyi metsän reunaan ja lähti kävelemään kohti uimallasta hieman oudon näköisenä. Chris ja Dolce olivat menneet yläosattomissa uimaan ja he huutelivatkin Genderille, ettei tämä voisi tulla altaaseen, mutta Chandler ei ollut kuulevinaan ja muutenkin hänen katse oli lasittunut ja hieman tuijottava. Gender laskeutui altaaseen kielloista huolimatta ja alkoi ikään kuin peseytyä, niin kuin hankasi itseään, eikä kuullut lainkaan, kun häntä puhuteltiin. Tämä oli Dawson ja Chrisin mielestä niin outoa, että he miettivät, että voisiko Gender olla pilvessä tai muissa aineissa. No, sinä iltana Chandler meni vielä näkemään Katia ja he söivät illallista yhdessä, minkä jälkeen Chandler palasi kotiin vähän ennen yhdeksää illalla. Tiistaina 6. päivä heinäkuuta Dan lähetti jälleen Chandlerille viestin kysyen, että oliko hänen vanhempansa jo palanneet mökiltä, ja varoitti, että jos Krista ei soittaisi esimiehelleen, niin hän oli vaarassa saada potkut. Chandler kertoi, että hänen vanhempansa eivät vieläkään olleet palanneet mökiltä, ja että Kristalla olisi seuraavana päivänä tärkeä syöpähoitoja koskeva lääkärin vastaanotto, ja että jos Krista ei saapuisi kotiin ennen tätä vastaanottoa, niin hän aikoisi tehdä vanhemmistaan katoamisilmoituksen. Keskiviikkona 7. päivä heinäkuuta Chander ajoi jälleen kerran aamulla Chrisin isän maatilalle, mutta lähti pian sieltä kotiin, koska siellä ei ollut ketään paikalla. Noin 11 aikaan aamupäivällä hän meni poliisilaitokselle tekemään vanhemmistaan katoamisilmoituksen, koska he eivät vieläkään olleet palanneet mökiltä. Sinä päivänä Chander oli ollut yhteydessä myös Hilkendorfeihin. Hän oli kertonut Janeille, ettei hänen vanhempansa olleet saapuneet takaisin mökkireissulta, ja Jane käski häntä tekemään asiasta ilmoituksen poliisille. Jane ja hänen mies Michael päättivät lähteä käymään Haldersonien mökillä katsomassa, oliko siellä kaikki kunnossa. Jane ja Michael olivat itse asiassa kuulleet tästä mökkireissusta jo perjantaina, sillä Michaelin työpaikalta oli soitettu myös hänelle Kristan poissaolosta. Koska Hilkendorfit tunsivat Kristen ja Bartin monien vuosien takaa, niin he pitivät tätä hyvin outona, ettei Krista saapunut töihin, minkä takia Jane oli soittanut siinä perjantaina Mitchellille ja kysyi häneltä, että tieskö poika, että missä hänen vanhempansa olivat. Mitchell oli sanonut, ettei hän tiennyt vanhempiensa suunnitelmista mitään, minkä takia Jane oli soittanut sen jälkeen Chandlerille ja oli kysynyt häneltä asiasta. Jane oli tällöin kuullut saman kertomuksen kuin Dan, että Krista ja Bart olivat lähteneet mökille tuntemattoman pariskunnan kanssa sinä perjantaina. No, Hilkendorfit olivat pitäneet tätä vähän outona. Ensinnäkin Jane ja Mike olivat myös olleet lähdössä mökille, ja Jane piti sitä ihmeellistä, että ei Krista maininnut heidän mökkireissustaan hänelle mitään. No, siinä keskiviikkopäivänä Chandler siis meni Dane piirkunnan poliisilaitokselle tekemään vanhemmistaan katoamisilmoituksen. Hän kertoi jälleen saman tarinan poliisille, että Bart ja olivat lähteneet mökille tuntemattoman pariskunnan kanssa varhain toinen päivä seitsemättä. Hän kertoi, ettei hän ollut nähnyt vanhempiensa lähtöä. Hän oli itse herännyt kello 6.15 ja siinä vaiheessa vanhemmat olivat jo lähteneet, eli hän epäili, että he olivat lähteneet jossain vaiheessa kello 4 ja kello 6.15 väliin. Hän kertoi, että hän oli auttanut vanhempiaan pakkaamaan reissua varten torstaina ja hän oli auttanut muun muassa pakkaamaan äidin lääkkeet ja hän oli siinä samassa huomannut, että hänen vanhempansa olivat pakanneet mukaan muutaman viinapullon plus 4000 dollaria käteistä ja työkaluja, sillä heidän piti tehdä putkikorjaustöitä viikonlopun aikana. Hän ei tiennyt, kuka tämä pariskunta oli, kenen kanssa oli lähtenyt, mutta hän oli kyllä kysynyt vanhemmilta, että ketä nämä tyypit oli, mutta hänen vanhempansa olivat vähän niin kuin vältelleet vastaamasta, eikä hän ollut koskaan saanut sitä sit selville. Hän kertoi saaneensa äidiltään tekstiviestin 4. päivä 7. että he olivat päässeet turvallisesti perille ja että he aikoivat osallistua itsenäisyyspäivän paratiin sinä päivänä White Leikillä. Hän kertoi, että ei hän ollut heti osannut olla huolistaan vanhemmistaan, vaikka he eivät olleet palanneet. Nimittäin hän oli ajatellut, että no ehkä he olivat päättäneet jatkaa lomaa ja ehkä he olivat menneet kasinolle pelaamaan, koska he olivat nostaneet se 4000 dollaria. Mutta kun hänen äitinsä oli mistänyt lääkärin vastaanoton, niin hän alkoi sen jälkeen olla todella huolissaan. No vielä samana päivänä poliisi päätti mennä yhdessä Chandlerin kanssa Haldersinien asunnolle tarkastamaan, oliko siellä jotain, joka johtaisi heidät vanhempien jäljelle sillä välin Jane ja Michael olivat menneet mökille tarkastamaan, olivatko Haldersonit mahdollisesti siellä. Kun he tulivat paikan päälle ja katsoivat ympärilleen, he huomasivat, että mökki oli koskemattoman näköinen ja oli selvää, että siellä ei ollut käynyt ketään pitkään aikaan. Michael soitti Chandlerille ja kertoi tilanteesta, jolloin Chandler kysyi häneltä, että olivatko he nähneet siellä jotain erityistä, esim. verta tai luodinhylsyjä. Michaelille tuli tästä koko hommasta hyvin pahaenteinen tunne. Ja he poistuivat pian mökiltä, ajoivat omalle mökille, mistä he nukkuivat muutaman tunnin, pakkasivat sitten kamansa ja lähtivät ajamaan kohti kotia. matkan aikana Jane soitti kaksoistytölleen Hannehille ja Heilille ja kertoi tilanteesta. Kuultuaan tilanteesta Heili kertoi äidilleen, että hän kävisi siskonsa kanssa Genderin luona vielä samana iltana katsomassa, että oliko miehellä kaikki ok, ja he aikoivat valmistaa samalla genderille ruokaa. Kun Haley ja Hannah saapuivat sitten Haldersonien asunnolle noin seitsemän aikaan illalla, poliisit olivat vielä paikalla. Heti ovella Chandleria tervehtiessään heille tuli kuitenkin outo olo. Chandler oli hyvin viileä ja normaalin kunnon halauksen sijasta hän halasi heitä pikaisesti tällaisivusta, sivusta, minkä jälkeen he istuivat keittiön pöydän ääressä samalla kun poliisit tekivät omia tutkimuksiaan asunnossa. Yhtäkkiä siinä keskustelun lomassa niin Chandler päätti mainita Haleylle ja Hanehille, että Tiesittekö muuten, että jos poliisi haluaa saada sen puhelu- ja tekstiviestitiedot, niin sun ei tarvitse missään nimestä luovuttaa puhelinta poliisille, että riittää, vaan koota tekstiviestistä kuvakaappauksen ja lähetät sen sitten itse tekstiviestillä poliisille. Kun tämän infon jälkeen hän vielä kyseli, että mitäköhän hänen pitäisi tehdä, että kannattaisikohan hän esimerkiksi laittaa Facebookiin katoamisilmoitus vanhemmistaan, niin näille molemmille siskoksille tuli tosi outo fiilis, ja vähän semmoinen pahaenteinen fiilis, ja he miettivät, että jos he olisivat samassa tilanteessa kuin Gender, niin he tekisivät kyllä kaikkensa poliisin auttamiseksi ja vanhempien löytymiseksi. Ja miettivätkin, että oliko Gender oikeasti näin saamaton vai oliko mies vain shokissa. He pitivät Genderin käytöstä sen verran outona, että he lähtivät pian kotiin ruokaostokset mukanaan, ne eivätkä he koskaan tehneet siis siellä ruokaa. Vielä samana iltana Gender meni erään naapuripariskunnan luokse illalliselle. Pariskunnan vaimo Mary jäi Genderin kanssa kotiin, kun hänen aviomies lähti ostamaan heille kaikille pizzaa. Ja siinä aikana he juttelevat Genderin tilanteesta. Siinä jutellessa Mary oli pistänyt merkille, että Genderin olemus oli hyvin kummallinen, etenkin kun hän puhui vanhemmistaan. Näytti siltä kuin vanhempien katoaminen ei koskettaisi Genderia lainkaan. Ja kun Mary oli sanonut, että poliisi saisi varmasti pian molempien vanhempien teletunnistetiedot ja paikkatiedot sitä kautta, Chandler oli sanonut, että eikä saa. Kun Mary oli jatkanut, että ei, ei, että poliisit pystyy nykyään tosi nopeasti saada teletunnistetiedot ja tarkistaa ihmisten paikkatiedot niin avulla, jolloin Chandler oli mennyt hyvin vakavaksi ja oli sanonut kireästi ja tyhjentävästi, että eivätkä saa. Siinä vaiheessa Mary alkoi pitää Chandleria melko kummallisena ja hänen käytöstä sen verran ikävänä, että hänellä oli ollut pakko siirtyä kauemmaksi Chandlerista ja lähemmäs ulko niin, että hän pääsisi tarvittaessa nopeasti poistumaan asunnosta. No, heinäkuun kahdeksas päivä oli hyvin kiireinen päivä Chandlerille. Bartilla oli veli, joka oli ammatiltaan poliisi, ja kun hän ja Chander olivat keskustelleet tilanteesta puhelimitse, oli SETA neuvonut Chandleria kysymään kaikilta naapureilta, että oliko heillä mahdollisesti turvakameroita, mistä näkyisi Haldersenien pihalle. Tämä SETA tiesi, että jotkut turvakamerat nauhoittaa vanhojen tallenteiden päälle joskus melko nopeastikin, joten hän halusi, että Chandler varmistaisi, että kaikki naapurit olisivat antaneet turvakameroiden nauhat poliiseille. Chander kävi varhain aamulla naapureillaan pimpottelemassa ja kysymässä turvakameroiden nauhoja. Kun hän kuuli, että osa naapureista oli jo luovuttanut nauhat poliisille, hän kyseli tarkemmin, että hei, että mitäköhän näistä kameroista näkyy, että toimiko ne myös yöllä ja näkyykö niistä heidän pihalleen. No, samana päivänä Chander antoi kolme haastattelua eri televisiokanaville, mutta hän ei esiintynyt missään niissä omilla kasvoillaan. Sinä päivänä Chandler huomasi myös, että poliisiautoja oli yhä enemmän hänen asuntonsa lähellä. Ja hän alkoi pohtia, että mitäkö hän oli meneillään, että olikohan poliisi edennyt tutkimuksissaan. Ja hän soittikin poliisiasemalle useita kertoja kysyä, että oliko tapahtunut jotain, mistä hänen pitäisi tietää jotain. Is everything all right? Oh, four now.

He tapasivat siellä Langbladein poliisin ja myös Dane piirikunnan poliisipartioon piti tulla paikan päälle, mutta he peruivat tulon ja ilmoittivat siitä Mitchellille ja sanoivat, että jotain oli ilmaantunut heidän päässä, eivätkä he siksi päässeet tulemaan. No, vielä samana päivänä Chandler ja Kat pyydettiin poliisilaitokselle, sillä heiltä haluttiin kysyä tarkemmin vanhempien katoamisen aikaisista tapahtumista. He saapuivat poliisilaitokselle noin kello kuuden jälkeen illalla ja heitä molempia kuulusteltiin eri huoneissa. Kat kertoi kaiken, mitä he tekivät sinä viikonloppuna, ja Chander toisti saman kertomuksen kuin aikaisemmin. Hän kertoi poliisille myös onnettomuudestaan ja sen jälkeisistä terveysongelmistaan, mutta poliisi pisti merkille, että jos mies oli niin kipeä kuin sanoi olevansa, niin hän kyllä liikkui vaivatta eikä edes pitänyt kauluria. Poliisi kuunteli kärsivällisesti Chanderin tarinan loppuun, mutta kuulustelun päätteeksi he kertoivat Chanderille, että he tiesivät totuuden ja sen jälkeen he pidättivät Chanderin. There's people that have told us things. We have, we have evidence, we have proof we have more of about that Morris happened to have. So, your parents never made it to the cabin, and I think you know that. I just have a, if you want to stand up, you just come right over here for me. Do you have any in your pockets at all? Wallet. There's a wallet that you put in there for us. Oh. oh okay. No, minkä takia poliisi pidätti Chandorin näin nopeasti tutkinnan alussa? Mitä poliisi oli oikein saanut selville? Eli muistat varmaan, kun mä kerroin, että heti tämän katoamisilmoituksen jälkeen poliisit olivat menneet Haldersenien asunnolle tekemään alustavia tutkimuksia. Tällöin Chandorille oli tehty vielä tarkentavia kysymyksiä paikan päällä, ja poliisit oli tällöin pistänyt muutaman mielenkiintoisen asian merkille. Ensinnäkin poliisit yleensä tällaisissa tilanteissa haluavat saada selville, että kuka on nähnyt ja jutellut kadonneiden henkilöiden kanssa viimeksi ja että kuka oli tehnyt heistä katoamisilmoituksen. Ja tässä tapauksessa Chandler oli viimeinen henkilö, joka oli nähnyt Bartin ja Kristen ja oli jutellut heidän kanssaan ja hän oli myös se sama henkilö, joka oli tehnyt heistä katoamisilmoituksen. Toinen asia, mikä ihmetytti poliiseja, oli se, että hän oli ollut hyvin epämääräinen kertoessaan tästä tuntemattomasta pariskunnasta, jonka kanssa hänen vanhempansa olivat lähteneet reissuun. Joillekin poliiseille hän kertoi vanhempien ottaneen 4000 dollaria mukaan, joillekin hän ei maininnut mitään näistä rahoista. Myös syy sille, että minkä takia hänen vanhempansa olivat pakanneet työkalut mukaan, muuttui riippuen siitä, kenelle hän asiasta kertoi. Joillekin hän kertoi heidän menneen tekemään putkikorjausta. Toisille hän sanoi, että heidän piti korjata rikkinäinen ikkuna ja niin poispäin. Poliisi sai myös selville, että White Lakeissa itsenäisyyspäivän paraati pidettiin lauantaina, ei sunnuntaina 4. päivä 7. Eli kun Kristalli lähettänyt genderille tekstiviestin 4. päivä 7. että he aikoo osallistua sinä päivänä itsenäisyyspäivän paraatiin, niin sinä päivänä ei edes ollut mitään paraatia. Koska Chandlerin kertomus vaikutti sen verran epämääräiseltä, poliisit päättivät jututtaa pariskunnalle tuttuja henkilöitä muun muassa työpaikalla, ja pian heille selvisi, että Chandlerin kertomus hänen vanhempien viikonloppusuunnitelmista oli ristiriidassa sen kanssa, että mitä heidän ystävät ja läheiset heistä kertoivat. Partia kuvailtiin pihiksi mieheksi, joka ei koskaan kuluttanut yli kuukausittaisen budjetin. Krista oli myös tottunut elämään tiukan budjetin mukaan, joten ajatus siitä, että tämä pariskunta olisi ihan yhtäkkiä nostanut 4000 dollaria kasinoreistua varten, kuulosti hyvin oudolta. Pariskunta ei ollut myöskään kovia juomaan. He kyllä nauttivat muutaman renkin silloin tällöin, mutta et se, että he olisivat pakannut monta pulloa väkeviä viinoja mukaan, ei myöskään kuulostanut pariskunnalle tyypilliseltä toiminnalta. Ja kaiken tämän lisäksi kumpikaan Bart tai Krista ei ollut koskaan jättänyt menemättä työpaikalle muuten vaan. He olivat hyvin luotettavia työntekijöitä, joilla oli erinomainen maine, ja jos joskus oli sattunut tilanne, että he ei päässyt tulemaan töihin, niin heillä oli aina tapana ilmoittaa siitä monta tuntia etukäteen. Myös se, että Bartin työkalenterissa, mihin kaikki tulevat menot oli kirjattu tosi tarkkaan, ei ollut mitään mainintaa mökkireissusta, eikä Krista ollut tuonut sitä esille ystävien tai työkavereiden kesken, sai poliisin uskomaan, etteivät he olleet koskaan lähteneetkään mökille. Poliisit alkoivat siksi tarkastella lähemmin Chandlerin toimintaa siinä viikonloppuna ja juttelivat sen takia niiden henkilöiden kanssa, joita hän oli tavannut itsenäisyyspäivän viikonlopun tienoilla. Kun poliisit juttelevat Cressin kanssa, Cress kertoi poliisille Chandlerin yllättävästä vierailusta maatilalle maanantaina 5. päivä heinäkuuta, ja tämän takia poliisi päätti käydä katsomassa maatilaa hieman tarkemmin. Eräs poliisi ajoi paikan päälle, mistä hän jutteli kätin äidin Dosen kanssa. Ja Dose kertoi poliisille Chandlerin oudosta käytöksestä, siitä, että mies oli pyytänyt päästä uimaan, mutta oli sitten ajanut autonsa pellon reunaan ja hävinnyt metsään. Kun Dose oli sitten osoittanut sitä kohtaa, mistä Chandler oli kävellyt takaisin ulos metsästä, poliisi oli huomannut, että taivaalla samassa kohtaa leijaili kalkkunakondoreita. Eli kalkkunakondorit ovat haaskalintuja, joilla on kyky haistaa märäntyvästä ruumiista tulevaa hajua. Ja tämä haju onkin se, joka houkuttelee ne paikalle. Ja sen jälkeen nämä kalkkunakondorit kiertelee ilmassa ja kaartelee yrittäen paikallista, että mistä haju tarkalleen ottaen tulee. No, kun poliisi näki nämä haaskalinnut siinä kartelemassa, niin hän tajusi saman tien, että mitä metsästä tulisi löytymään. 8. päivä kolmen aikaan iltapäivällä tämä poliisi lähti kävelemään metsään ja käveltyä noin 20 metrin matkan. Hän tuli kohtaan, missä oli kaatunut puurunko ja sen takana kasa oksia ja risuja. Kun hän katsoi tätä puurunkoa hieman tarkemmin, niin hän huomasi, että siinä rungossa näytti olevan kohta, missä sammal näytti hankautuneen pois. Ikään kuin joku olisi raahannut jotain purrungon yli hangaten sammalen pois. No, tämä poliisi päätti lähteä tutkimaan tätä kohtaa tarkemmin, niin kun hän tuli risukasalle, niin hän alkoi heitellä siitä oksia pois. Ja pikkuhiljaa tätä tehdessään niin hän huomasi, että risukasan alta paljastui jotain, joka muistutti ihmisen torsoa. Tarkemmin ottaen miehen torsoa, jolta joku oli irroittanut pään, kädet ja jalat. Mikä oli mielenkiintoista on se, että torson yläosa oli paljas, mutta sillä oli jätetty housut päälle niin, että se, joka oli irroittanut ruumiinosat osat, ei näkisi uhrin intiimialuetta. Poliisi epäili saman tien, että ruumis kuului Bart Haldurstenille ja epäili, että loput ruumiin osat voisi löytyä myös lähistöltä ja että Kristan ruumis saattaisi olla myös piilotettu metsään. Paikalle hälytettiin apuvoimia ja maatila eristettiin saman tien ja se oli nyt siis rikospaikka. Metsää ja maatilaa tutkittiin ilmasta ja maasta käsin, ja eräs poliisi huomasi, että metsässä vähän kauempana siitä, missä torso oli löydetty, lojui vihreä roskaastia. Ja kun he katsoivat roskaastian sisään, niin he huomasivat, että sen sisällä oli veritahrainen pressu. Sillä välin pellolla eräs poliisi oli huomannut, että lähellä sitä kohtaa, mihin Chandler oli parkkeerannut autonsa, oli öljytankki. Ja kurkattuaan tämän öljytankin sisälle, niin hän huomasi, että siellä pohjalla lojui sahoja, sakset, oksaleikkurit ja kaikissa niissä oli verta. Maatilalta löydettiin myös roskapussi, joka oli täynnä verisiä rättejä. Roskapussissa oli lappu kiinnitettynä, missä luki Chandlerin tyttöystävän Kätin nimi ja päiväys 1.7. No, Torso, työkalut, roskaastiat, pressu ja roskapussiversine rätteineen lähetettiin laboratorioon analysoitavaksi ja kaikista esineistä löytyi Kristen ja Bartin verta. Torso kuului partille ja sen selkäpuolella oli ainakin kaksi luodereikää, joista toinen oli ammuttu kosketusetäisyydeltä, eli niin, että aseen piippu oli selkää vasten sen lauotessa. Torson löydyttyä poliisi uskoi, että Torso kuului partille ja että Kristakaan ei olisi elossa ja että kumpikaan eivät olleet koskaan lähteneet mökkireissulle. Chandoria epäiltiin saman tien isänsä murhasta ja häntä haluttiin kuulla mahdollisimman pian ja sen takia hänet ja kätit pyydettiinkin poliisilaitoksille vielä samana iltana. No sitten me tiedetäänkin, että mitä tapahtui. Chandoria ja kättiä molempia kuulusteltiin eri huoneista. Chandoria pidätettiin ja sillä välin Kat kertoi poliisille mahdollisimman tarkasti sen itsenäisyyspäivän viikonlopun tapahtumista. Kat oli kuulemma henkilö, joka oli hyvin kiinnostunut näistä tosielämän rikostutuista, eli true crimeista, ja katseli paljon true crime-dokkareita. Ja siitä syystä hän tiesi, että hänen pitäisi kertoa kaikki, jotta hänet ja genderit voitaisiin poistaa epäiltyjen listalta. Ja hän kertoikin kaikesta todella yksityiskohtaisesti, mutta sattui mainitsemaan poliisille yhdestä oudosta asiasta, mitä oli siinä viikonloppuna tapahtunut. Eli hän kertoi siitä lauantai-päivästä, kun Chander oli pyytänyt häntä poistumaan kotoa, koska hänen piti tehdä kotitöitä, mutta sitten hän oli Snapin kautta huomannut, että Chander oli kaukana kotoa Wisconsinjoen joen lähistöllä metsässä. Hän kertoi poliisille pitäneensä tätä niin outona asiana, että hän oli ottanut näkemästään kuvakaappauksen ja näytti tämän kuvakaappauksen poliisille. Tämä alue, missä gender oli ollut, niin tunnistettiin kartasta ja poliisi lähetti paikalle samantien ison joukon väkeä ja aluetta haravoitiin, kunnes hyvin läheltä tätä paikkaa löydettiin Krista Haldersonin jäänteet. Tai no, mitä hänestä oli enää jäljellä, eli Krista Haldersonista löydettiin vain jalat. Kun poliisi myöhemmin jututti Chandlerin vanhoja ystäviä ja entisiä tyttöystäviä, he saivat selville, että tämä paikka oli itse asiassa yksi Chandlerin lempipaikoista ja että hänellä oli tapana viedä kaverinsa sinne uimaan, kun he tulivat vierailulle. Ja eräs ystävistä näytti poliisille jopa yhden kuvan, minkä Chandler oli lähettänyt hänelle samasta paikkaa vuotta aikaisemmin. Ja tässä kuvassa, niin kuin näet, Chandler niin roikkuu puusta kädessään jonkunlainen puukko, ja kun poliisit tutkivat tätä kuvaa tarkemmin, niin yksi heistä tajusi, että tämä puu, mistä Chandler roikkuni, niin oli todella tutun näköinen. Ja tämä puu oli hyvin lähellä sitä kohtaa, mistä Kristen jalat myöhemmin löydettiin. Chandleria vastaan nostettiin yhteensä kahdeksan syytettä. Häntä syytettiin molempien Kristen ja Bartin ensimmäisen asteen murhasta, kahdesta valheellisten tiedon antamisesta, kahdesta ruumiin häpäisystä ja kahdesta ruumiin piilottamisesta. Oikeudenkäynti Genderia vastaan alkoi 4. tammikuuta 2022 ja oikeudenkäynnistä paljastui syy sille, miksi Gender oli murhannut vanhempansa. Kävi nimittäin ilmi, että Gender oli elänyt jo pitkään täysin valheellista elämää ja juuri ennen itsenäisyyspäivän viikonloppua Bart oli saanut osan siitä selville. Ensinnäkin Gender ei opiskellut MATC. :ssä. Hän oli kyllä aikoinaan vuonna 2018 aloittanut siellä opinnot ja saikin muutaman kurssin suoritettua, mutta pikkuhiljaa hän alkoi jättää kursseja kesken tai suoriutui niistä niin huonosti, että repuuttine ja loppujen lopuksi niin hän jätti koulunkäynnin kokonaan. Hän ei ollut kuitenkaan kertonut tästä vanhemmilleen, vaan teeskenteli käyvänsä koulussa, ja mä voin kuvitella, että tämä osaltaan auttanut häntä teeskentelemään koulussa käyntiä, koska iso osa oppilaista suoritti kursseja etänä, eikä lähiopetusta ollut jossain vaiheessa ollenkaan. Hänen tarvitsi siis vaan teeskennellä heräävänsä aikaisin aamulla Zoom-opetusta varten, ja hengailla sitten tietokoneella tehdä mitä lystäsi. Ja ilmeisesti mitä hän siis normaalisti teki, mitä hän vietti päivänsä, niin hän pelasi netissä videopelejä, mutta koska moni pelaa videopelejä yleensä vasta iltaisin töiden tai koulun jälkeen, niin hänen pelikaverensa olivat yleensä ulkomailla asuvia amerikkalaisia miehiä. Ja eräs näistä henkilöistä oli Saksaan sijoitettu armeijan palveluksessa työskennellyt mies, ja tämä mies ja Chandler olivat siis tutustuneet toisiinsa pelaamisen kautta, ja heistä tuli aika hyviä ystäviä. Ja ilmeisesti tämä mies oli kesällä 2020 tullut Haldersonien luokse kylään ja oli tuliaisena tuonut Genderille SKS-mallin kiväärin ja 400 ammusta. Koska aseen ostaminen toiselle oli laitonta, hän oli ratkaissut asian niin, että hän oli ottanut aseesta ja Genderin henkilökortista kuvan niin, että hänellä oli todiste siitä, että hän oli antanut aseen Genderille. No, sen lisäksi, että Chandler teeskenteli käyvänsä koulussa, hän päätti teeskennellä myös tekevänsä töitä. Ja alkuvuodesta 2021 hän kertoi saaneensa työharjoittelupaikan American Familyltä ja valehteli myöhemmin, että harjoittelusta tuli palkallinen. Syyttäjä uskoi, että Chandler oli valehdellut työpaikasta sen takia, että hänen vanhempansa alkoivat kyllästyä siihen, että he joutuivat antamaan Chandlerille jatkuvasti rahaa ja olivat luultavasti painostaneet miestä hakemaan koulun ohella työtä. Tätä puoltaisi myös se, että Bart oli jo yli vuoden ajan yrittänyt selvittää eräitä ongelmia MATCin kanssa. Chandler oli siis valehdellut vanhemmilleen, että hän kävi koulussa, mutta jos hän kävi koulussa, niin hän olisi ollut oikeutettu opintolainaan tai jonkinlaiseen tukeen, ja näin hänen vanhempien ei tarvitsisi kustantaa miehelle kaikkia. Mutta koska Chandler ei todellisuudessa käynyt koulua, ei hän tietenkään ollut oikeutettu mihinkään tukiinkaan, eikä hän voinut tietenkään kertoa totuutta vanhemmilleen, joten hän teeskenteli, että koulu oli mokanut monella eri tapaa niin, ettei hän yksinkertaisesti pystynyt ilmoittautua opintotuen piiriin. Hän valehteli, että koulu ei ollut rekisteröinyt häntä kokopäiväiseksi opiskelijaksi, ja hän sanoi myös, että koulu oli itse asiassa unohtanut rekisteröidä hänet koulun intranettiin niin, ettei hän pystynyt sitä kautta hoitaa mitään asioita, kuten lataamaan todistuksia tai muuta sellaista. Ja näiden lisäksi hän kertoi käyneensä aurinkovoimaa käsittelevän kurssin, mistä hän ei ollut myöskään saanut todistusta. Chandler oli tekaissut eri nimillä Gmail-sähköpostitilejä, voidakseen teeskennellä vanhemmilleen, että hän yritti selvittää asiaa koulun kanssa. Hän siis lähetti itselleen sähköpostiviestejä ja vastasi niihin. Ja mikä oli monen mielestä hyvin outoa oli se, että Bart eikä kristallut kumpikaan huomannut sitä tai pitänyt sitä ihmeellisenä, että opettajien sähköpostiosoitteet loppuivat gmail.com. No, jossain vaiheessa Bart oli liittynyt tähän sähköpostiketjuun ja yritti järjestää asiaa genderin puolesta, kunnes hänellä meni hermot ja hän päätti soittaa koululle. Kesäkuussa vuonna 2021 hän oli mennyt MATCin sivuille ja etsinyt nimen, jonka hän tunnisti sähköpostiosoitteista ja löysikin miehen nimeltä Omar Job. Bart soitti Jobille saman tien teeskennellen olevansa gender ja alkuun hän oli hyvin vihainen puhelimessa, kunnes pikkuhiljaa hänelle valkenee, että todellisuus ei ollut niin kuin Chandler oli hänelle kertonut. Että ensinnäkin gender oli velkaa koululle yli 2000 dollaria aikoinaan käymistään muutamista kursseista, ja sen lisäksi hän ei ollut käynyt kursseja, mitä oli väittänyt, ja lopuksi Bart vielä kysyy Jobilta, että työskentelikö koulussa sen nimisiä ihmisiä, kenen kanssa hän oli viestitellyt sähköpostilla koko vuoden ajan. Kun hän kuuli, ettei sen nimisiä henkilöitä työskennellyt koulussa, hän kiitti ja lopetti puhelun. Eli tässä vaiheessa hän sai selville, että koko koulujuttu oli ollut yhtä suurta kusetusta. Mä en tiedä ihan tasan tarkkaan, mitkä kaikki valheet partille oli paljastunut, mutta tässäkään ei ollut silti vielä kaikki. Nimittäin, koska American Family-työharjoittelukin oli ollut valetta, ei Chandler tietenkään saanut sieltä palkkaa. Ja kun Bart ja Krista ihmettelivät, että miksi Chandler tarvitsi heiltä rahaa, vaikka hänen piti saada työstä palkkaa, Chandler oli valehdellut, että työpaikalla oli ollut ongelmia maksun kanssa. Ja tosiaan hän oli selittänyt kaikki nämä jutut, että palkkasekki oli lähetetty väärään osoitteeseen ja että että sit siellä oli ollut jotain ongelmia rekisteristejä ja jadiadia. Eli Chandler oli selittelyn maailman ja ihan mielettömän lahjakas valehtelija. Kukaan, ei hänen vanhempansa, tyttöystävänsä, veli tai kukaan tajunnut, että kaikki oli valetta. Chandler vaikutti heidän silmissään mieheltä, joka yritti paljon kaikkea, mutta jolla oli vain yksinkertaisesti ihan törkeen huono tuuri. Eli tässä vaiheessa varmaan osatkin jo arvata, että tämä koko SpaceXin juttu oli myöskin valetta. Eli hän ei ollut sieltä koskaan saanut mitään työpaikkaa, mutta hän oli valmis vetää tämän valheen niin pitkälle, että suunnitteli jopa muuttamista Floridaan tyttöystävänsä kanssa. Mä en tajua, että minkä takia Chandler keksi tämmöisiä valheita, että hän muuttaa mukaan Floridaan, ja antoi itsellensä tämmöisen aikataulun, että hänen piti muuttaa Floridaan 11. päivä kesäkuuta mennessä. Eli hän ei saanut siis itsellensä paljon aikaa. Hän antoi itselleen vain joku pari viikkoa aikaa keksiä jatkoa tälle valheelle, että jotenkin selvitä siitä valheesta. Mutta muistat varmaan, kun tämä lähtö oli lähellä, niin hänelle sattui ihan mieletön mäihä nimittäin. Mitchell joutui tällöin sairaalaan, ja tämä oli hänelle hyvä syy pitkittää muuttoa. Mutta tämä ei kuitenkaan nostanut hänelle ihan hirveän paljon aikaa, joten sen takia moni uskoo, että hän feikkasi oman onnettomuutensa, eli tämän kaatumisen, mistä hänellä tuli niitä selkeä niskavaivoja. Oikeudenkäynnissä kuultiin sitä päivystävää lääkäriä, joka oli tutkinut genderin onnettomuuspäivänä, ja hän kertoi, ettei miehellä ollut mitään vakavaa vaivaa, ja hän jopa nauraa oikeudessa, kun häneltä kysytään niistä kaikista naurattavista diagnooseista, mitä Chandler lopulta valehteli muille saaneensa onnettomuudesta. No syy sille, että minkä takia Chandler oli päättänyt murhata vanhempansa, oli varmasti näiden kaikkien asioiden summa, mutta ajankohta valikoitui luultavasti siitä syystä, että hänen valheensa oli paljastumassa. Partin työkalenterista löydettiin merkintä ensimmäinen päivä 7. torstaille kello 15.00, missä luki Chaz MATC. Eli Chaz tarkoitti Chandleria ja hänen ja Chanderin oli siis tarkoitus mennä sinä päivänä kouluun selvittämään tilannetta. Edellisenä päivänä Bart oli jutellut Omar Jobin kanssa ja saanut valheen selville, ja hän oli jopa lähettänyt Chandlerille tekstiviestin, että juttelin Omar Jobin kanssa. Eli en tiedä, oliko tämä ollut Bartin tapa ilmoittaa Chandlerille, että, että hän oli perillä Chandlerin valheesta. En tiedä, miten tämä Chandler oli ottanut tämän, mutta torstaina aamulla Chandler oli lähettänyt Katille siis sen viesti, missä hän valitti, että hänen tulevaisuutensa oli murenemassa. No, torstaina Krista oli mennyt töihin ja Partilla oli ollut kotona etätyöpäivä. Part oli lähettänyt Genderille kello kahden aikaan iltapäivällä tekstiviestin, mistä hän sanoi, olen valmis, kun sinä olet. Eli hän tarkoitti tällä varmaankin sitä, että hän oli valmis lähtemään ajamaan kohti koulua heti, kun Gender oli valmis lähtemään. Syyttäjä epäilee, että sinä päivänä tämän viestin jälkeen ja jossain vaiheessa ennen kello viittä iltapäivällä Part sai surmansa kodin autotallista. Häntä oli ammuttu selkään kosketusetäisyydeltä ja autotallista löytyi luodin sirpale, missä oli Bartin verta sekä luodin hylsy. Syyttäjä uskoi, että ammuttuaan isänsä Chandler oli lähettänyt äidilleen viestin omasta puhelimesta viivyttääkseen äitinsä saapumista kotiin niin, että hän kerkeisi piilottaa ruumiin. Hän oli lähettänyt äidilleen viestin, missä hän pyysi tätä hakemaan hänelle kaupasta limsatölkin, koska hänen piti tehdä ylitöitä. Hänen äitinsä oli vastannut, että okei, ja laittanut siihen vielä hymynaaman. Jotenkin kauheita ajatella, että hän meni hyvää hyvyttään hakemaan pojalleen limsatölkkiä, kun tämä samalla valmisteli hänen tulevaa murhaa ja piilotti samaan aikaan isänsä ruumista. Koska Kristan ruumista löydettiin vain jalat, niin ei tiedetä tarkalleen, miten Krista kuoli, mutta syyttäjä epäili, että Chandler oli ampunut hänetkin. Ja ammuttua molemmat vanhemmat, hän oli hakenut Quick Trip Kaupasta jää palapusseja ja sulla on vanhempiensa ruumiit kellarissa sijaitsevaan arkkupakastimeen. Sinä iltana noin 8-9 väliin naapurusto haistoi, kun Haldersinien talosta tuli savun hajua. Ja eräskin naapuri sanoi, että haisi siltä kuin taloissa käristettäisiin sikaa. No, eräs palomies oli todennut poliisille, että ihmisen ruumiin polttamisesta tulisi samankaltaista hajua. No sinä yönä takka takkahuoneessa tuikki valo, kunnes jossain vaiheessa valo voimistui häikäiseväksi ja sammui sitten yhtäkkiä kokonaan. Poliisitutkijat olivat tutkineet takkaa ja olivat löytäneet sieltä tuhkaluukusta satoja luumpalasia, jotka kuuluivat ihmiselle. Näistä luumpalasista pääteltiin, että siellä oli poltettu ruumiin kappaleita, sillä osa palasista kuului pääkalloon, osa käsiin ja osa jalkoihin. Alakerran takaa vierestä oli löytynyt myös mittanauha ja tuuletin, ja epäiltiin, että Chandler oli mitannut poltettavat palat ja oli käyttänyt tuuletinta puhaltaakseen happea tuleen, jotta se palaisi voimakkaammin. Poliisi epäili, että palo oli jossain vaiheessa lähtenyt hallinnasta, minkä takia Chandler oli heittänyt takkaa vettä hajoittain yhden takkalaseista ja saanut siinä yhteydessä haavan varpaaseen. Poliisin onnistui löytää Kristen ja Bartin verta takan reunasta ja sen vierestä lattialta ja varastosta löytyvästä pakastearkusta, kirveestä ja autotallin lattialta. Poliisit uskoivat, että Chandler oli vienyt äitinsä ruumiin lauantaina Wisconsin-joen viereen metsään. Eivätkä he tiedä, mihin kaikki palaset oli piilotettu. Jos ne oli heitetty läheiseen jokeen, niin ei niitä enää koskaan tulisi löytymään, koska siellä oli niin kova virtaus. Idean Partin ruumiin piilottamiseen hän oli saanut luultavasti 4.7. vierailtuaan maatilalla. Mitä poliisi sai myös selville, oli se, että Bartille ja Kristalla oli henkivakuutus, mistä molemmille pojille jäisi miljoona dollaria jaettavaksi, eli se saattoi olla myös syynä tekoon. No, Chandler ei koskaan tunnustanut tekoa, vaan kielsi sen, vaikka häntä vastaan oli ihan älyttömästi näyttöä, eikä puolustuksella ollut oikein mitään, millä yrittää vesittää syyttäjien teoriaa. Hei, tähän väliin mun on ihan pakko lisää muutama juttu, joka unohtui mainita tällä videolla, mitä mä tässä editoidessa vasta huomasin. Eli ensinnäkin mä haluan puhua tuosta murhavälineestä. Eli murhavälineen uskottiin olevan Chandlerin ystävältään lahjaksi saama kivääri. Ja tämä kivääri löytyi viime vuoden lokakuussa maatilalta, kun Chris oli siivonut maatilalla olevaa vajaa ja oli tyhjentänyt sieltä seinää vasten nojanneita isoja lankkuja pois. Ja niiden taakse Chandler oli siis piilottanut kiväärin. Sitten mä unohdin mainita, että Krista Haldersonin puhelin löytyi folioon ja pyyhkeeseen käärittynä Haldersonien talosta kenkään piilotettuna, eli Chandler oli lähettänyt siitä Kristan viestin omaan puhelimeen itsenäisyyspäivänä. Kolmas asia, mikä unohtu sanoa, oli se, että myös tämä sukellustyö Department of Natural Resources virastolla oli valetta. Ja mikä on mun mielestä ihan älytöntä on se, että Chandler oikeasti meni niin pitkälle tämän valheen kanssa, että hän välillä lähti mukaan tämmöisille sukellusreissuille ja toisit, en tiedä, hän jossain luuhas monta tuntia ja toisit mukanaan esineitä, mitä hän oli mukaan löytänyt näiltä reissuilta ja yksi hänen tuoma esine oli ollut tildo. Mä en tiedä, mistä hän oli senkin kaivannut. Sitten mä unohdin myös mainita, että se roskapussi, mikä löytyi maatilalta ja missä oli Kätin nimi, niin ei tarkoittanut sitä, että Kätillä oli mitään tekemistä tämän rikoksen kanssa. Kät ei ollenkaan tiennyt, että mitä tämä gender puuhas. Ensimmäinen seitsemättä Kat oli käynyt kaupassa hakemassa ruokatarvikkeita hänelle ja genderille, ja hän oli ostanut nämä ruoat tilaa- ja eli niin, että hänen tarvinnut mennä kauppaan sisälle. Ja sen takia ostoskassissa oli hänen nimi, ja gender oli sattumalta käyttänyt tätä pussia verirättien hävittämiseen. Ja ihan tähän lopuksi mä haluan vielä mainita, että gender oli koko tämän oikeudenkäynnin hyvin tyyni ja tunteettoman oloinen. Mä en suosittele, että käyt katsoa noita ruumiin kuvia tästä keissistä, mutta jos meet niitä katsoa, niin niistä saa mun aika hyvän kuvan siitä, että miten vähän hänen vanhempansa hänelle merkitsi, kun hän pystyi tehdä niin heille, tai pysty palottelemaan ne niin jotenkin hirveällä tavalla. Mä luulen, että tässä oli ehkä kaikki, mitä mä unohdin sanoa, mutta laita kysymyksiä tuohon alas, jos joku jäi askarruttaa ja mä yritän vastaa siihen parhaani mukaan. Oikeudenkäynnin päätteeksi tuomaristo vetäytyi pohtimaan tuomiota ja vain kahden tunnin päästä he ilmoittivat olevansa valmiita. 21. päivä tammikuuta vuonna 2022 Chandler todettiin syylliseksi vanhempiensa murhaan. Rangaistuksesta ilmoitetaan vasta 17. tai 18. päivä maaliskuuta, eli mulle ei ole sitä vielä tiedossa, mutta mä veikkaan, että elinkautinen siitä rapsahtaa. Eli semmoinen tapaus oli tällä kertaa. Oli taas melko pitkä ja monimutkainen keisti, mutta mun mielestä todella mielenkiintoinen. Itse asiassa minulla tuli tästä mieleen kaksi eri tapausta, mitä mä oon aikaisemmin käynyt läpi. Ja mä en tiedä, onko se samaa mieltä, mutta mun mielestä nä, nää tässä yhdistyy Joe Guy Juniorin juttu ja Casey Anthony tapaus. Eli mun mielestä genderista yhdistyy Caseyin patologinen valehtelu ja Joe Guy Juniorin älytön haluttomuus tehdä töitä ja oletus siitä, että hänen vanhempiensa yksinkertaisesti kuului huolehtia hänestä ja että hän saisi heiltä rahat tavalla tai toisella. Mutta tuota, Kiit, jälleen kerran, kun katsoit mun videon. Tykkää siitä, jos se sun mielestä ansaitsee tykkäyksen ja Nähdään ensi videolla. Moi!